puolikasta. Mitä mä sanoin? Mikä oli tasapuolikas? Nyt mä en muista. Oi, oi, oi. Jos mä oon kokonainen ja sä oot kokonainen, niin sit meitä on niin kuin kaksi ihan kokonaista. Mut sitten miten ne kaksi kokonaista mahtuu niin kuin samaan? Kun sit tulee ihan niin kuin ylimääräinen. Se kaksi kokonaista ja ylimääräinen, sit pitää ottaa yksi pois, että mahtuu kokonainen, niin kumpi meistä sit jää siihen? Onko se sitten niin kuin se tasa... Maailma on niin vaikea. Mutta tiiäks, ei pidä miettiä niin paljon. Pitää elää silleen niin kuin hetkessä.